Onne le maailmistoaramus papajaksen kilevun Norway Cup-algan, jolle skolatmalla tuhaa maana ja nuora lähtää johkanen Ekebergslättäi Oslus. Tahappelemaan jäljemdo saamen niitä koodigeinoseerta, sillä täällä kuuhkaa idloton vuostas tjektjömi ja farkka nuoridin aikin ohkan. Siinä valdo harjaji söinegil oskal, i tjega mi valdo mihtulee. Mikä kalka finaaleita, kalle siellä kaisi. Mutta kun mun jäädä mohte, jos ei pääse finaaliin, te sveinegil oskal vastidana. Tiedän niin, mun opa juttasenkin tien pirraa. Tän jos mukal on 20% sihkar, mikä tohko päästä. Täällä on kuin huoridin aikin, vingman ohkan. Vuostas tjektjen ja gyrskei vuosta. Ja imanakin kuuhka, otuko koodigeino huihtais pappa jodju vuost schmalleville suolla. Tahoit niin helmatiin eiraa, puha taktomaalla suotseledjin. Takka manjelas, odjisiva sveijällä suolla. Mutta loahpa kähtsyn vuost suoru, liikstuvisi puorabuut. Tahoit niin, että Kari Margrethe Triumf pitchalas pappa Ellemari Dunfjell oskali. Ja baadus lä 8-0 koodigeinolla. Vuosta suorus ei baadikämpä mualat ja koodigeino neiktat lähin voistu päältä 8-0. Täällä huivaraa, susta henny ledvissä. Mun mannen hui mainstiego om jag kan säkra försvara. Försvara säkert. Där min man nästan 1, 2, 3. Där min man 1, 2, 3. Joo. Täällä on 8 pissa. Tää kohti vinga kätsä vaan vähän manjeli. Siellä mis kolma päkka. Voisiko koodigeino alkaa nuppi vuoros 3 suotselustikstin? Ei pistä sinua adjumis ämpö maalla välillä suoraan. Ellemari Dunfjell oskal pitchalejas nuppimaalla ja baadus lää kuokti 0. Mutta koodigeino ja Elnanna Triumf idutusu kofti molli. Taas on viehkaa puohkei mäddel ja puolustas shaddahte Kristiina Eira pitchalla mualla. 3-0 koodigeino. Ämpö mualla hei puolike ja koodigeino neitat vuiste 3-0. Puor halkkua ei lyhtsikal sahtaan odjut. Vaan me legit kappu. Yes. Nuppi tjektjömis vuhtike skade olles vihti kuokte juuntaluosta. Ja tälle sihke koodigeinius ja skades 3 jogga. Kuokte puoremus jauhkumanjil 3 tjektjöma, mannapa viida säppot alahpa tjektjömiitä. Nuppi päivä täivä läpäke koodigeinu ja skade. Tämä märksöge, että lahtjektjön shaddaleko finaala tjektjön mai guabbage jauhku haali ja raski vuihtallat. Tjäti uppegås på normalt. Sihki koodigeinius ja skades ja miello adju mualla alppuraisio. Mutta tuoramus maalla veillä suola, ähän joudal kasku vuost suoru. Koval, tjaiha koodigeinu alla taasis papajektjen mahtu. Kehtset ja nautaset. Elmartine Eira, tahkanukos papajektjen naasti laaviit ja koodigeinu lävuistu päältä 8-0. Maite koodigeinu saa jo teadji klämmätäällään hättä läpuahtan kähtsit. Eikä tarpa kaht kovalti tililasa. Vuostosuorus ei puolampa maalat ja vuolus lastoin 8-0 koodigeinu. Mutta nuppivuorus ja skaadamai kullaan ja laal alikin siiga adjus tuoraan mualla veillä suoleita. Tävi baabut ribaa koodigeinu spaappiedjus molli ja vuolus lää 8-8. Taas manjas le koodigeinu kialilla äänemusa huisti.
Kun farkka päässä haitni houlumaalla veille suolisis. Mutta kun Kautokeino jatsi maalla vaan veilusuoske, tällä vaatii suihti. Ovllá on nimeltä maallastolppu, pissii Kautokeino adjumisvoihtomaalla. Ämpömaalla hei puolege, ja puolus shaddalasta oktokta. Kuopasjuokku ferte på tuhta houta joggai, vaikka Kautokeino niitä, ei chansasan voihti tämän tjektsen. Nuppijäkkämis muisti Jundal kolmokta kyrsköjuosta. Ja tämä märksä, että Kautokeino ja abu voistal manimusjäkkämis ehti. Onne tarpsi Kautokeino neitä, että unnimusa houhta joggaa Jundaluosta, vaille sikrastan sai aluahpajäkkämiltä. Tahoit niitä Kautokeino vallaa Jundalla huosti minuutta raisua. Mutta dadibabut ei puhtaa muualla vaan veilusta. Takka manjelis, kähteli sifas, sihkellen annan triumf. Ja saaraalin hättä kähtelävä, mutta häpä täijä. Maita Jundal hali luodju muualla. Vastausvuorossa ei puolella maalat ja puolus levasta aina 0-0. Takkaviiden nuppivuorossa adju Kautokeino fast maalla veille suola. Mutta ella Martina Eira idäivä. Fahkstaga kehän vaikka snaa. Kautokeino tjekki saaraalin hättä, rihkun juolkalussa. Se on adju fiskskartalla ja Jundal kes fridgetjevtstään. Lihkus Kautokeino, ishatta taas vaarallis maalla veille suolta. Ja sisähtes valli Jundal. Tjuhuvafal buures melde taal. Ella Martina Eira pitkällä maalla ja puolus ja 8-0 Kautokeino. Talverti Kautokeino nyt kähteli tuolla i tambohtsa, mutta Chajuvahtella shadda olla hastalla. Ei lähkö muodde minuutta väl, kun vahkeavaa. Jundal adju rankistusjevtstään. Mutta Jundalla kapteena idäi. Ja tämä märksää jähtä Kautokeino päässä viitasappat alahpajektumaan. Valdo harjahti Svein Egiloska arvostalla tjektsumana. Tällä ei tuolla ehkä karraa Papa Jackson kamppala. No te tatkali tjelkkäsä, että just Daniel taas teimme manna, että ripai muualle, että eikä te minuutin mahdollista. Mutta tjai huvui vielä onnena ja että lähpuuri tjelkkäs Papa niitä. Ja kun lähtee tuolla, että alike tjelkkäs Papa ja kullai pajasta, että mannaan puudessa. Ja mistä tuolla lain finaala? Mihin tulee finaaleihin? No, että Danmi on kähtsän kolmaa laaga, mutta tjekkää.
No, tästä huoka just päässä, kun missä vaihti just tahpihti, minä olen jollekaan kuhtunut blokat finaaleihin. Motorskade usti olles vihtanulle kyrsköjuosta. Ja tämän mieltis puhtaa, että skade pääsen jollekaan kuhtumluka haaste finaaliin. Kodgeinu lähti tjöksö kolmluki kuokto haaste finaaliin. Toppe täiväisi nässuutra jauhkuin Bergen kouluset. Kodgeinu tjöksölan haave alipaittikuun. Ja kodgeinu niittät alkepuudes, jos jodja hollumaalla velisuun ja alkku raisuu. Mutta ei kaarimarkeette triumf. Ige elnanna triumf, nagu nahkis pappa molli. Stora musmaalla veli suola, kaluadjo Annelena hättä ei. Taahkisle nässuutra aina mualla veli suola, tauast suola. Ja vuostuorus ei puolikin mualat. Puolus lain 0-0. Nuppivuoros, jotka kodgenjuneita falli nässuutra. Ja laahkeava vuostus minuutsio. Kodgenju adju fridjutjöpstämä kui lahka nässuutramaan. Kapteina elnanna triumf, lahkana bahtsit. Babbamaan aikan molli, mutta tuomaan ilmankusta posaan elnanna triumfei. Se on posali kofti nässuuttar tjekkejä habajovon juolkadosait. Mualla ei tohkuun, mutta elnanna triumf per tohtavel bahtsit. Ja hidaga maidige, kun se on kaduse pitsali mualla oktavel. Elnanna triumf. Pahaji meinu karrasi, että nässuutra mualla suotsilaji, pahatsi kahti oaji. Das rais alkamaitte nässuutra adju mualla veilusuoli. Kodgenjuneit adju ei nämpö mualla veilusuoli. Ja stora veilusuoli kodan ei saahti kaluadju. Mutta voisti lavaattis, kun ei daiva rabas molliikin. Kodgeinu lyhtsy tarpsa mualla manji veilusuolas, kun laal lahkevis kohta nässuutramai mualla. Mutta manjimus minuuts tjöksämis käyvä naa. Nässuutradju mualla ja puolus ja fahkstaga okta. Tämä märksam, että jadda liigivuoro. Ja kodgenjus lehirmas tuora veilusuolle pitkäli vaihtumaalla liigivuorolla. Mutta kai jatsa muali tain veilusuolenkä. Se jadda rankstusjoutstan kilapuun. Kodgenjuneitillä hunnan harjalla rankstustjoutstemmi. Ja laal sideuski kahtet vaihtamalla ja puhtaintan Oulu veilusuolin eskeä. Kodgenju kapteina elnanna triumf pahtsa automus. Mutta se on pahatsi patsel. Tälle ja nässuutrauarra. Siitä eivet, kun puolus levasta 8-0. Kodgenju nuppi pahtsaa Elmari Dunfjelloska. Mutta isoon kedäivä. Nässuutra päivä fas ja puolus luokti 0. Elmartine eira kalka pahtsi kodgenju kuolmaa rankkastusa. Se on igdäivä ja tuotmaan posalla vaihtuu nässuutrai. Mutta kovat tjaihaa, että nässuutralla pahtsantussa kuokta rankstustjoutstemit. Tämä märksää, että nässuutra lyhtsikälkan pahti unnimusa oktevel odolko vuisteet.
Teoretlachat, lyhtsä godgens ain väijällä suhta vaisti. Mutta kun ei oktakin huomaa, että tuotmar posadi vaihtuu nässuutrai bära arrat, tällä godgengen tjaskalan olus. Ja lemmikan meinen mikä alkaa huihti tämän kamppa. Mutta oli nu tärtai nalta, eli kun pastilis niin paljon nalta jodjumelas ja palalta jälkeen olikin se kuulu ja nuotta leijät. Tällekin maailmanpuolella tseksis pappa ja minne mä tseksin maa ilmanpuolella pappa. Mun on aina tain niitä verborabu tseksin. Just ryhti tseksin nu puolella, kun hävi tseksin, kun oli vähän puolella. No te teidän kanssa mini johtakin. Vaikka niitä lähtee kärken tseksimikon, tiesi jäikos lundahtan tihtä. Tämä on heikosti sihku kuitenkin katjälihti ja huumalihti yski vähän ja rainespektäsi ja pasaalihti ja kun meiltä huomaasi joita suhtassa, mutta on nähty mikä kalkati mun tiedäs. Oslo rådhuset missä kalkati konsertalla. Ja päivin manjel tollesimme konserttaa Ekebergslättaas. Taasa, age godgängen eitti Norway Cup-eventyr Dunfjell. Täran, mikä lui siskarit, paasa muistun agipäivä. Det var altså Kautokeino!